No niin, nyt ei voi enää perääntyä. Joo. Suunta kohti hype. Iik. Kohta se on meno. No niin, nyt tulee hype vihdoinkin testaukseen. Saas nähdä minkälainen laite tää. Joku tämmönen käytävä, mistä mennään sisälle tänne. Tämähän jatkuu ja jatkuu. Päästään testaamaan. Se kiinnittää ainakin. Aika nihkeä lähtö ainakin. Ei hättä. Mä en juoksen lujempaa. Oho. Hupsista keikki. Kohta tulee takas. Ei se kerkeä tähän kameraan. Joo, hype testattu, eikä se ihan makea laite ole. Toi, varsinkin tästä nyt, kun se lähtee kiihdyttämään, niin sit menee tohon ylämäkeen, niin se on ihan mieletä, toi kiihdytys. Tosta nyt. Tuolla on hienot maisemat, tuo ylhäällä sitten. Ja mä edelleen sanon, että Power Parkissa on Suomen paras vuoristorata, se Junker. Se kannattaa käydä testaamassa ennemmin. Hieno kokemus tääkin, vaikka tää aika lyhyt rata onkin.